Hyvää päivää, tervetuloa mukaan taas. Mä oon Sauri Kaari. Suunnitelmia ei ole kyllä tälle päivälle, ei sitten pienimpiäkään suunnitelmia, mutta kään tässä nyt aina jotain touhuttavaa on. Tähän se touhu voisi tänään olla. Paljon kello on, onko se Jokke sieltä? Jospa se soittelisi tänään, mitä te ootte tällä puolella? Mikä pois mun kotooni? Hus. Montako teitä tässä? Hus. Se lopui ikinä, hus. Ja sinäkin. Tänä keittiössä näitä tarvita. Ja niin. Ja jospa se Jokke soittelisi meille vaikka tänään, niin päästä sitä kuskailemaan. Se olisi aika jeba homma tehdä. Se pitäisi saada eteneen se tarina, mutta se ei ole soittanut mulle moneen yöhön. Mä tiedän, että miksi. Joten me ei ole päästy könyään sen rahoja vielä puskista. Sä noin lommolla oot. Kas sen on väliä, on nyt lommolla sitten. Voidaan me suoristaa se tästä. Ei oo pottopuukkokaan soittanut. Meillä ei tällä hetkellä mitään hommaa. Hei! Ajosiko oli kirkolla? Me otetaan vene sinne. Niin, no ei sillä nyt on niin hirveä kiire, kun meillä on toi pösö. Pösö on tois, niin ei oo sillä tarvees hajosikolle. Muitakin pelejä kattelu, että mitä pitäisi nauhoitella farmingia. Kultaat GTA-takin. Poliisimodista mä en tiedä. Juu. Äijä jakaa viisauksia. Niin, mutta GTA-poliisimodista mä en tiedä. Mä en oo käynyt kattoon, onko se jo vähän vakaampi tapaus, että voisiko sen asennella taas. Koitetaan saada aikaan. On tommonen pikku vauva, kun se vähän niinku tarvitsee koko ajan jonkun vierelleen, niin meidän lika kaivoo. Kiva. Niin vähän sillai vaikeuttaa videoiden tekoa, mutta vauva menee aina tietysti kaiken edelle, mutta kyllä tästä lähtee rullaamaan. Lika kaivo olisi täynnä. Kello on sen verran, ettei mun kannata kyllä kivua lähtee hakee. Pikku välinäppäset, kuset ja aletaan odottelee, josko se ei oikein poika sieltä soittelee meille. No tässä me kyllä tässä välissä mitkä vanteet olisi Pemarin komeimmat. Nää on siis. Nää on ihan jebat. Tehdään niistä tilaus. Pistetään se vaikka pösen kyytiin. Noni. Päästään hakee juoppoa. Didididi. Oi Jokke. No tulen todellakin. Todellakin tulet. No hätämies. I'm coming. Hei, kiitos jokaiselle uudelle tilaajalle. Kiitos jokaiselle vanhalle tilaajalle. Kiitos tosi paljon, kun ootte jaksanut odottaa videoita. Vaikkei niitä oo ihan hirveesti tullut, mutta kyllä niitä pari aina viikkoon on tullut. Mut silti kiitos tosi paljon. Paljon kun ootte tukena, vaikkei videoita ihan älyttömään tahtiin tuliskaan. Tästä näytti, että siinä paljon punainen. No. Niin, kiitos tosi paljon. Ollaan tossa omaa taloakin katottu, mutta vähän on noi asuntomarkkinat heikonlaiset tällä hetkellä, että ei ihan hirveesti oo tarjolla. Ja ne mitä on tarjolla, ei oo ihan semmosia, joita haluais ostaa. Suuri ongelma on mulle henkilökohtaisesti lämmitysmuoto. Mä en saatana ota sähkö lämmitteestä omakotitaloa sen jälkeen, mitä tapahtui
viime talvena ja silloin kun Ukrainassa sota nyt alkoikaan, niin ihan viimeinen homma mitä mä haluan on laskea Euroopan sen varaan mitä jättimäiset sähköyhtiöt tekee ja haluaa tehdä. Joo. Toisaalta se ei ihan hirveästi ole vaihtoehtoja. Öljy tai sähkö. Ellei tee itse muutosremonttia, lähtökohtaisesti haluaisin, että joku muu olisi maksanut jo persensä kipeäksi niitä muutoksista kuin minä. Mutta katsotaan, jos nyt joku oikein semmonen haluttava löytys. Kieltämättä oma talo olisi kiva. Eikä mä koko ikäni asunut kerrostaloissa. No mä rivitalossakin asunut. Ja niissä on aina ongelma se, että niissä on muita ihmisiä. Ja muissa ihmisissä on se vika, että ne on ihan helvetin raivostuttavia. Varsinkin jos ne voi tehdä yhdenkään päätöksen sun puolesta, onneksi. Hei. Missä me ollaan? Niin, joo, toi on seinä. Vaan tie. Niin, jos ne voi tehdä yhdenkin päätöksen sun asunnosta, omistavasta asunnosta tai talosta, niin se on jo ihan perse. Me tehdäänkin taktiset ja lähdetään fleetarille tallentaa. Ja jatketaan siitä matkaa. Eihän mä mennyt vielä sen ohi. Me saadaan tuulilasit takaisin, ei tästä tuhevaa vittuakaan tälläin. Pikkujekuilla takaisin tien päälle. Toki siinä jekkuille saa ohjaa lopetti toimimisen. Saat kiva homma, mutta eiköhän me nyt selvitä ilmankin sitä. Elää sinä nyt. Ihan idioottia. Joo, en tiedä mikä, vai mun ohjain on rikki. Ei meinaa ihan aina totella, kun pelin käynnistää. Mikä ärsyttää kyllä ihan hivenen, kun tää on paras homma ohjaamiseen. Se on myös aina työläinen alkaa kaivaa tuolta ja kun pitää siirtää vähän mikkiä ja vähän kameraa ja tuolia ja pistää se kiinni ja se on aina semmonen, ettei viitti ihan parin minuutin takia kaivaa sitä, mutta onneksi me selvitään näinkin. Vaan se jokke vaan odottaa meitä. Millään mulla ei oo väliä. Vaan jokke on bussipysäkillä. Ehkä mielenkiintoista, että tää ajatusti tekee tosiaan tuon Pemarimori, koska se muuttaa kaikki autot takavetoseksi. Syystä tai toisesta, en mä tiedä. Olisiko siihenkin ollut helpompia tapoja, mutta no. Kukin taplaa tyylillään, niin teen modeja, mä vaan pelaan. Noin. Siitä lähti perse irti vähän. Aika vaikea on lähteä korjaamaan. Meinas tuossa sydänkohtaan, mutta selvittiin. Nyt sit toivotaan, että se meidän kusetettava helme on täällä vielä odottamassa. Olipa mä ilkeä, se on mun paras kaveri. No, meidän pankki. Siis ihan oikeesti. Mä tein kaiken tän ihan turhaa. Ai Jeesuksen perse. Käy vituttamaan tämmön. No, me otetaan sitten tosta. Ajosiko hinuri? Ei kun hinuriin, kun hinaukseen. Ja viedään se himaan sillä. Näet saatana tyhjin käsin täältä ajelle taas kotiin. Se on ihan varma. Tässä nyt edestakas aletaan ajelee. Helvetti. Jotain pitää saada aikaiseksi, jos tulee tänne asti. Pitää mun vaihtaa tätä hinauspuu
hinuria tähän hommaan. Vähän tuntuu, että tästä ei välttämättä näin päin tule yhtään mitään. Vapaa päälle vaan, niin hinaillaan tätä ennemmin. Tuli vähän semmoinen fiilinki, että tässä olisi voinut käydä vähän huonosti. Noin. Ei muuta kuin kovaa ajoa taas. Näin isolle tielle aiheuttaa hämminkiä vähän. Älä nyt tuu sieltä alle. Täällä on hinausoperaatio ja lätänen pysyy omalla kaistallaan, niin ei tule mitään ongelmia. Joo. Mielenkiintoiset kotimatkat kieltämättä. Jotana, kun meni lähelle, ettei poliisi jo siihen. Tässä käy vielä huonosti, sanokaa mun sanone. Olis se johkenis satana vaan ollut siellä. Tai säästytty tältäkin varmalta kuolemalta, mikä tästä seuraa meinaa. Lähti heittelehtiin, voi perse. Voi perse, suti saatana. Eikä mitään, kovaa ajoa vaan. Tää tarvitsis saada sitten lainihimellä ympäri taas. Täällä oli löpö vähän lopussa, jos me sammutetaan siksi aikaa, kun koitetaan taas selvitä tästä. Ja mieluusti ilman, että lasia tarvitsisi rikkoa. Se olisi kiva. Saahan sitä haluta vaikka ja mitä. Niin, kiitos. Joo. Äkkiä ennen kuin tuolta tulee joku auto taas ja pilaa mun päivä. Saisinko mä tuolla pösellä vetästyä sen oikein päin? Sama kai sen tässä vaiheessa on, että kummalla me hinataan ja mitä me hinataan. Noniin, tuleppa nyt sieltä. Perkele pojat. Kiitos. Kiitos, kun et tappanut mua. Tarvitsi jotain vettäkin saada jo. Kuolema meitä taas odottaa. Eipä odotakaan. Toi pitää saada taas vapaalle. Missä se on lähin kaivo? Vaikuttaa kuolemalta. Niin vahvasti. Mä tunnen kuinka kuolema kyttää olan ylittä. Aina jotain tän pelin. Aina ajalta, no on kai tääkin taas itse aiheutettua, mutta siis... Noni. Ei muuta kuin kovaa ajoa taas. Ihan tyytyväisenä, niin kuin mitään ei ole koskaan tapahtunutkaan. Letarin luona ei oo vettä. No, vai oliko siinä?
No väliä, emme sinne asti päästä kuitenkaan. Alkaa olla vähän semmonen fiilinki, pojat, että kukaan tästä jenkistä ei selviä hengissä. Hyvin vahva fiilinki nyt siitä hommasta. Se on lähinnä, että kuollaanko janoon, koloriin vai nälkään ensin. Se on ainut jännitysaihe tässä nyt. Noni. Ehkä on toivoa vielä. Ehkä on toivoa. Tuskin, mutta luovuttaakaan ei voi. Vetoja. No. Tänne perkele. On vihdoinkin. Ja tästä on vielä niin pitkä matka, mutta huomaankin. Ai, kun tää menee taas kaikki päin persettä. Tää olisiko tää, jos My Summer Car -video, jos joku menis niin kuin pitäis. Se joken läskipää olis vaan venaillut meitä, niin ei olisi mitään hätää taas. Vaikka tästäkin vehkeestä löpö loppuu ennen kuin me päästään himaan. Lähettelehdin. Niin kauan kun nopeus on kasvava, niin tässä ei ole mitään hätää, mutta kun se ei ole kovin kauaa kasvavaa enää. Ja taas mennään. Vittu ämpäri. Tän tallennuksen eka kuolema. Puhelinkin soi sopivasti. Ali, pelaa, muistakaa tykätä, muistakaa tilata. Interkaaria odotellessa. Ja se on moro. Tuu mitä paskaa.